Terve! Mun nimi on Karjalaisen Kim ja mä päätin tehdä tämmösen lyhyen video työkoneen lähtötarkistuksesta. Ensimmäisenä katsotaan renkaat, onko niissä ilmaa. Tai että niissä on tarpeeksi ilmaa. No. Sitten katsotaan vaikka tuosta kun ollaan vieressä, niin hydraulinesteen määrä, mikä näyttäisi olevan riittävä. Sitten normaalitilanteessa tuo konepeitto aukaistessa sieltä katsottaisiin moottoriöljy ja jäähdytysnesteen määrä, mutta tuo meidän hiekoti estää sen aukaisun. Tuolla on pissapojan nestesäiliö, mistä voi tarkistaa pissapojan nesteen määrän, mutta se ei toimi. Sitten voi yleisesti katsoa letkuja vähättene vuoran liitoksista. Öljy jää ulos. Sitten katsotaan lasit, että ne on puhtaat, että kytistä näkee ulos. Sitten tarkistetaan valojen toiminta. Elikkä virta päälle. Ajovalot toimii eessä. Ja takana. Sitten katsotaan vilkut. Toimii. Takanakin näyttäisi toimivan tällä puolella. Katsotaan oikea puoli. Toimii. Ja eessä toimii. Sitten tarkistetaan majakan toiminta. Majakkakin näyttäisi toimiva. Siinäpä se oli pääpiirteisesti näin äkkiä läpi käytynä. Sitten työt lopetettua, niin päävirta pois päältä. Siinäpä oli semmonen lyhyt video. Näin pikainen lähtötarkistus koneella ennen työsuoritusta.